Ootko aina haaveillut omasta Volvosta, jolla voi kuljettaa vähän enemmänkin kuin kauppakassi? Tässä on. Sillä kulkee 8700 kiloa. Pari pyörät takana 18 tonnia kokonaisvasta, 8300 kiloa auton oma paino. Melkein 10 tonni kamaa siis siirtyy tolla. Hienot teipit, jotka saa ottaa pois sitten jos tahtoo, mutta toki siihen jää kuitenkin hieno auringon pahtama jälki. Se tulee kaupan päälle. Perälauta nostaa 1500 kiloa. Joskin ehkä saattaisin hieman olla kokeilematta niitä äärirajoja. 2003 on vuosimalli. Se on ollut joskus postilla. Tai silloin vielä kun oli itellä ennen vanhaan. Ja sitten joku keksi taas, että hei, tehdään sitä, annetaan tälle nimeksi posti. Siinä olikin innovaatio. 486 000 kilometriä sisältä siisti kato. On siisti, puhtoinen, no niin puhtoinen kuin tämmönen vehe nyt voi olla. Tossa tyypillinen mähnä tossa tarttuu käteen ihana. Tässä on hieno tää, jouduin rengasraudalla vetää sen tuohon päälle, että sain, mutta siinä se on. Hän kulkee ja hän käy ja kukkuu. Kyllä näillä puolimiltsiä nyt ajaa ja siitä vielä pitkästi eteenpäin. Jos kiinnostaa, ota yhteyttä. Oma Volvo voi olla todellisuutta jo ehkä huomenna.